No niin, meillä täällä F4F-toimistossa eletään jännityksen hetkiä ensimmäisen kuukausipalkinnon arvonnan vuoroja. Arvonnan onnattelena tulee olemaan Eleanora ja F4F-sivustolla on tällä hetkellä 74 fania ja joku niistä faneista voittaa sitten kahvakuulan tämän päivän arvonnassa. Ja Eleanora nyt ei tiedä arvonnasta muuta kuin sen, että hänen täytyy sanoa numero 1 ja 74 välillä ja joku onnekas sitten sen kahvakuulan voittaa. Mitäs se onnetar sanoo? Sanoo joku numero 1 ja 74 välillä. 30, okei. Sitten lähdetään kattoon, että kuka onnekas se olisi. Mennään tänne fanisivustolle, se on siinä auki ja aletaan laskeen tuosta 30 sivustosta tykkää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 on 29 ja 30 löytyy siitä. Ja tämä onnekas on Pasi Pakman. Onneksi olkoon Paku, olet voittanut kahvakuulun.